Suihkussa tapahtuva huimaus tai heikotus ei ole normaalia, vaikka monet ajattelevat sen olevan vain osa ikääntymistä. Kun sydän alkaa hakata kovempaa suihkun aikana tai näkö hämärtyy hetkeksi ja sinun täytyy tukeutua seinään pysyäksesi pystyssä, kehosi yrittää kertoa sinulle jotain erittäin tärkeää. Tämä on varoitusmerkki, joka voi johtaa sydänkohtaukseen tai aivohalvaukseen suoraan kylpyhuoneessasi, ja traagista on se, että tuhanset ikäihmiset Suomessa kokevat tämän saman vaaran joka päivä tietämättään, että heidän tavalliset suihkutottumuksensa voivat olla hiljaa vahingoittamassa heidän sydäntään ja verisuoniaan. Yli 90% näistä vaaroista on täysin vältettävissä yksinkertaisilla muutoksilla, joita voin opettaa sinulle tänään, ja siksi haluan, että pysyt minun kanssani tämän videon loppuun asti, koska se mitä aion paljastaa voi kirjaimellisesti pelastaa elämäsi. Nimeni on tohtori Elina Heikkinen ja olen työskennellyt lääkärinä yli 20 vuotta ja nykyään keskityn erityisesti ikäihmisten terveyteen. Näiden 2 vuosikymmenen aikana olen nähnyt liikaa tapauksia, joissa ihmiset ovat kaatuneet suihkussa, saaneet sydänkohtauksen kylpyhuoneessa tai kokeneet aivohalvauksen juuri suihkun jälkeen, ja useimmissa tapauksissa syy oli jotain niin yksinkertaista, että se olisi voitu välttää, jos vain he olisivat tienneet, mitä minä aion kertoa sinulle nyt. Voin sanoa kokemuksesta, että nämä onnettomuudet eivät tapahdu sattumalta, vaan ne ovat seurausta tietyistä vaarallisista tavoista, joita useimmat meistä tekevät täysin tiedostamatta niiden vakavuutta. Et ole yksin tämän kanssa. Joka talvi Suomessa terveysasemat ja sairaalat vastaanottavat kymmeniä ikäihmisiä, jotka ovat kokeneet vakavia terveysongelmia suihkussa tai välittömästi sen jälkeen, ja monet näistä tapauksista liittyvät juuri niihin virheisiin, joista aion puhua. Suomen pitkä ja kylmä talvi tekee tilanteesta vielä vaarallisemman, koska lämpötilavaihtelut ovat rajumpia ja kehomme joutuu työskentelemään kovemmin säilyttääkseen tasapainon. Kun ulkolämpötila laskee pakkaselle ja sitten astut kuumaan suihkuun, verenkiertojärjestelmäsi kokee äkillisen sokin, joka voi olla hengenvaarallinen, erityisesti jos sinulla on jo valmiiksi verenpaineongelmia tai sydänsairauksia, joista et ehkä edes tiedä. Jos tämä puhuttelee sinua ja haluat auttaa muita ikäihmisiä löytämään tämän tärkeän tiedon, jätä peukku ylös nyt. Se auttaa YouTuben algoritmia näyttämään tämän videon useammalle ihmiselle, joka saattaa tarvita sitä, ja voi pelastaa jonkun läheisesi hengen. Ja muista pysyä minun kanssani loppuun asti, koska jaan sinulle myös yksinkertaisen suomalaisen protokollan, joka tekee suihkusta turvallisen ja jopa terveyttä edistävän hetken päivässäsi sen sijaan, että se olisi piilossa oleva vaara. Ensimmäinen ja ehkä yleisin virhe, jonka näen ikäihmisten tekevän, on liian kuuman veden käyttö suihkussa. Tiedän, että kuuma suihku tuntuu hyvältä erityisesti kylmänä talviaamuna, kun olet juuri noussut sängystä ja keho kaipaa lämpöä. Mutta tämä mukavuus voi maksaa sinulle todella kalliiksi. Kun vesi on liian kuumaa, verisuonesi laajenevat äkillisesti ja verenpaine laskee nopeasti, mikä voi aiheuttaa huimausta, pahoinvointia ja jopa tajunnan menetystä. Ikäihmisillä tämä reaktio on vielä voimakkaampi, koska verenkiertojärjestelmä ei ole enää yhtä joustava kuin nuorempana ja sydämen on vaikeampaa sopeutua äkillisiin muutoksiin. Lääketieteellisestä näkökulmasta tämä tapahtuu siksi, että kuuma vesi saa pintaverisuonet laajenemaan, jolloin veri kertyy kehon pinnalle ja sisäelimiin ja aivoihin menevä verenvirtaus vähenee. Tämä on erityisen vaarallista, jos kärsit jo ennestään matalasta verenpaineesta tai käytät verenpainelääkkeitä, jotka ovat hyvin yleisiä meillä ikäihmisillä Suomessa. Kun aivot eivät saa tarpeeksi happea ja ravinteita veren mukana, seurauksena voi olla pyörrytys ja kaatuminen, ja kylpyhuone on yksi vaarallisimmista paikoista kaatua, koska siellä on kovia pintoja ja teräviä kulmia, jotka voivat aiheuttaa vakavia vammoja. Muistan erään 72-vuotiaan naispotilaan, joka asui Espoossa ja joka tuli vastaanotolle kertomaan, että hän oli kaatunut suihkussa ja loukannut kylkiluunsa. Kun kysyin tarkemmin, hän kertoi, että käytti aina todella kuumaa vettä, koska se auttoi hänen lihaskipuihinsa ja jäykkyyteen. Hänen verenpaineensa oli aamuisin luonnostaan matalampi ja kuuma vesi laski sen vielä enemmän, mikä johti huimaukseen ja kaatumiseen. Hän ei ollut koskaan yhdistänyt näitä asioita toisiinsa ennen kuin kerroin hänelle, mitä tapahtuu kehossa. Kun hän muutti suihkuveden lämpötilaa haaleammaksi, ongelma katosi täysin ja hän ei ole kaatunut enää kertaakaan. Toinen vaarallinen tapa, joka on yllättävän yleinen, on se, että monet ihmiset hyppäävät suoraan kuumaan suihkuun ilman minkäänlaista valmistelua tai totuttelua. Tämä on kuin juoksisit suoraan saunaan pakkasesta tulematta ensin eteiseen lämpenemään. Kehosi ei ehdi sopeutua äkilliseen lämpötilan muutokseen, ja sydän joutuu tekemään ylimääräistä työtä yrittäessään tasapainottaa verenkiertoa.
Sydänkohtauksen riski kasvaa merkittävästi näissä tilanteissa erityisesti jos sinulla on sepelvaltimotauti tai muita sydänongelmia, joista et välttämättä edes tiedä, koska oireet voivat olla hyvin lieviä tai olemattomat, kunnes jotain dramaattista tapahtuu. Tutkimukset osoittavat, että äkilliset lämpötilavaihtelut voivat laukaista sepelvaltimoiden kouristuksen, mikä vähentää veren virtausta sydänlihakseen, ja tämä voi johtaa sydänkohtaukseen jopa henkilöillä, joilla ei ole aiemmin ollut minkäänlaisia sydänoireita. Suomen kaltaisessa maassa, missä lämpötilaerot voivat olla valtavia erityisesti talvella, kun ulkona voi olla -20 astetta ja sisällä +22 ja suihkussa ehkä +40 astetta, nämä vaihtelut ovat erityisen vaarallisia. Kehomme ei ole suunniteltu kestämään näin rajuja muutoksia lyhyessä ajassa, ja ikääntyessä tämä kyky sopeutua heikkenee entisestään. 3. kriittinen virhe on suihkusta poistumisen tapa ja se, mitä teet välittömästi sen jälkeen. Monet ihmiset sulkevat veden, astuvat ulos ja alkavat heti kuivautua tai pukeutua kylmässä kylpyhuoneessa. Tämä äkillinen kylmyys kuuman suihkun jälkeen on järkyttävä shokki verisuonille ja sydämelle. Verisuonet supistuvat nopeasti, verenpaine nousee äkillisesti ja sydän joutuu pumppaamaan voimakkaammin, mikä lisää merkittävästi sydänkohtauksen ja aivohalvauksen riskiä. Tämä on juuri sitä, mitä keho ei kestä, erityisesti aamuisin, kun olemme juuri heränneet ja kehon järjestelmät ovat vasta käynnistymässä. Lääkärit selittävät, että tämä ilmiö liittyy sympaattisen hermoston aktivoitumiseen. Kun keho altistuu äkilliselle kylmyydelle, se tulkitsee sen uhkana ja käynnistää stressireaktion, joka nostaa verenpainetta ja sydämen sykettä nopeasti. Jos verisuonissasi on jo valmiiksi ateroskleroottisia plakkeja eli rasvakertymää, joka on hyvin yleistä ikäihmisillä, tämä äkillinen verenpaineen nousu voi irrottaa näitä plakkeja ja ne voivat mennä tukkimaan verisuonen joko sydämessä aiheuttaen sydänkohtauksen tai aivoissa aiheuttaen aivohalvauksen. Tämä tapahtuu usein aivan äkillisesti ilman minkäänlaista varoitusta ja siksi se on niin vaarallista. 4. vakava virhe on pitkät kuumat suihkut, joita monet pitävät rentoutumiskeinona tai tapana hoitaa lihaskipuja. Vaikka lyhyt lämmin suihku voi olla hyödyllinen, yli 10–15 minuuttia kestävä kuuma suihku rasittaa sydäntä kohtuuttomasti ja voi johtaa dehydraatioon eli nestehukkaanokin, vaikka olisit veden ympäröimänä. Kuuma vesi saa sinut hikoilemaan, vaikka et sitä huomaa, koska hiki huuhtoutuu heti pois ja menetät tärkeitä nesteitä ja elektrolyyttejä, kuten natriumia ja kaliumia, jotka ovat välttämättömiä sydämen normaalille toiminnalle. Kun nämä tasapainottuvat, sydämen rytmihäiriöt voivat ilmaantua ja ne voivat olla hengenvaarallisia. Erityisesti Suomessa, missä monet käyvät myös saunassa säännöllisesti, tämä nesteen menetys voi kumuloitua vaarallisesti. Jos käyt ensin saunassa ja sitten otat pitkän kuuman suihkun, kehosi menettää paljon nestettä ja veri paksuuntuu, mikä lisää veritulppien muodostumisen riskiä. Veritulpat voivat kulkeutua sydämeen tai aivoihin aiheuttaen vakavia seurauksia. Siksi on erittäin tärkeää, että jos käytät saunaa, otat vain lyhyen haaleamman suihkun sen jälkeen ja juot riittävästi vettä ennen ja jälkeen saunan ja suihkun. 5. vaarallinen tapa liittyy suihkutilan tuuletukseen ja kosteusprosenttiin. Monet pitävät kylpyhuoneen ovea ja ikkunaa kiinni suihkun aikana pitääkseen lämmön sisällä, erityisesti talvella, kun ulkona on kylmä. Mutta tämä luo hyvin kostean ja kuuman ympäristön, jossa hapen määrä vähenee ja hiilidioksidin määrä kasvaa. Kun hengität tässä ympäristössä pitkään, aivosi eivät saa tarpeeksi happea ja voit kokea huimausta, heikkoutta ja jopa pyörtyä. Ikäihmisillä keuhkojen kapasiteetti on usein pienempi kuin nuoremmilla ja krooninen keuhkoputkentulehdus tai astma ovat yleisiä ongelmia, joten hapenpuute vaikuttaa heille nopeammin ja voimakkaammin. Lisäksi kostea kuuma ilma rasittaa sydäntä, koska kehon on vaikeampi jäähdyttää itseään normaalilla hikoilulla. KU:n ympäröivä ilma on jo täynnä kosteutta. Tämä tarkoittaa, että sydämen täytyy pumpata kovempaa yrittäessään jäähdyttää kehoa, ja tämä lisäkuormitus voi olla liikaa, erityisesti jos sinulla on jo heikentynyt sydämen toiminta. Tiede on jo osoittanut, että korkea kosteus yhdistettynä korkeaan lämpötilaan on yksi rasittavimmista olosuhteista sydämelle, ja tämä yhdistelmä tulisi välttää aina kun mahdollista. Kirjoita kommentteihin nyt. Oletko tehnyt jotain näistä virheistä suihkussa? Ja kokemuksesi, koska se voi auttaa muita ymmärtämään, että he eivät ole yksin ja että muutos on mahdollinen. Ja jatka katsomista, koska nyt kun tiedät, mitä vältettäviä asioita on, aion kertoa sinulle tarkalleen, mitä sinun tulisi tehdä sen sijaan ja miten voit tehdä suihkusta turvallisen ja jopa terveyttä edistävän rituaalin, joka tukee sydäntäsi ja verisuoniasi sen sijaan, että se vahingoittaisi niitä.
Ensimmäinen ja tärkein asia, jonka haluan sinun muistavan, on oikea veden lämpötila. Unohda kuuma vesi ja siirry haaleaan veteen, joka on kehon lämpötilan tuntumassa tai hieman lämpimämpi, eli noin 36–38 astetta. Tämä saattaa tuntua aluksi epämukavalta, jos olet tottunut todella kuumaan veteen, mutta lupaan sinulle, että kehosi kiittää sinua. Lämmin vesi puhdistaa yhtä hyvin kuin kuuma, mutta se ei aiheuta niitä vaarallisia verenpaineen heilahteluja, joista puhuin. Voit silti tuntea olosi raikkaaksi ja puhtaaksi, mutta samalla suojelet sydäntäsi ja verisuoniasi. Toinen kriittinen muutos on totuttaa keho vähitellen lämpötilan muutokseen. Älä koskaan astu suoraan kuumaan tai lämpimään suihkuun. Sen sijaan aloita haalealla vedellä jalkaterissä ja nilkoissa ja anna veden valua muutaman 10 sekunnin ajan. Sitten nosta suihkupäätä vähitellen ylöspäin jalkoja pitkin polviin reisiin lantioon ja vasta sitten vartalolle ja käsivarsille. Vasta lopuksi kastele pää ja kasvot. Tämä prosessi vie ehkä 1 tai 2 minuuttia, mutta se antaa verisuonillesi ja sydämellesi aikaa sopeutua lämpötilan muutokseen asteittain ilman sokia. Tämä on erityisen tärkeää aamuisin, kun verenpaine on luonnostaan matalampi ja keho on vielä heräämässä. Kolmas asia on rajoittaa suihkun kesto. Pidä suihku lyhyenä, noin 5–10 minuuttia maksimissaan. Tämä riittää puhdistumiseen, mutta ei rasita sydäntä liiallisesti eikä aiheuta dehydraatiota. Jos sinun täytyy olla pidempään kosteassa ympäristössä, esimerkiksi peseäksesi hiukset kunnolla, pidä vesi haaleana ja avaa ovi tai ikkuna hieman, jotta raikas ilma pääsee virtaamaan sisään ja kosteus pääsee ulos. Älä koskaan lukitse itseäsi täysin suljettuun tilaan pitkäksi aikaa kuuman veden kanssa, koska kuten kerroin, hapenpuute voi tulla nopeasti ja seuraukset voivat olla vakavia. 4. tärkeä vinkki liittyy suihkusta poistumiseen, ja tämä on ehkä yksi tärkeimmistä neuvoista, joita voin antaa sinulle. Ennen kuin suljet veden ja astut ulos, laske veden lämpötilaa vähitellen kohti viileämpää. Älä tee sitä liian nopeasti, vaan anna sen tapahtua ehkä 20–30 sekunnin aikana, kunnes vesi on selvästi viileämpää kuin se oli suihkun aikana. Tämä valmistaa verisuoniasi siihen, että lämpötila tulee laskemaan, kun astut ulos, ja estää sen äkillisen sokin, josta puhuin. Sitten kun suljet veden, älä ryntää ulos, vaan seiso vielä hetki paikallaasi hengittäen rauhallisesti ja anna kehosi rauhoittua ennen kuin siirryt seuraavaan vaiheeseen. Kun astut ulos suihkusta, kuivaa itsesi nopeasti lämpimällä pyyhkeellä ja pue päälle lämpimiä vaatteita välittömästi. Älä koskaan jää seisomaan kylmässä kylpyhuoneessa märkänä, koska tämä saa kehon lämpötilan laskemaan liian nopeasti ja aiheuttaa sen vaarallisen verisuonten supistumisen ja verenpaineen nousun. Jos mahdollista, lämmitä kylpyhuone etukäteen esimerkiksi lämpöpatterilla tai lattialämmityksellä, jotta siellä on mukava lämpötila myös suihkun jälkeen. Tämä on erityisen tärkeää Suomen kylminä talvikuukausina. KU:n kylpyhuone voi olla todella kylmä, jos sitä ei ole lämmitetty kunnolla. Nyt haluan jakaa kanssasi erityisen suomalaisen protokollan, jonka olen kehittänyt potilailleni ja joka tekee suihkusta turvallisen ja elvyttävän kokemuksen. Kutsun tätä nimellä turvallinen suihkurutiini, ja se yhdistää kaiken sen tiedon, jonka olen jakanut sinulle, yhteen helposti muistettavaan järjestykseen, jonka voit aloittaa käyttämään jo tänään. Tämä protokolla on erityisesti suunniteltu ikäihmisille Suomessa ottaen huomioon maamme ilmasto-olosuhteet ja kulttuuriset tavat. Suomalainen turvallinen suihkuprotokolla koostuu 7 yksinkertaisesta vaiheesta. Ensimmäinen vaihe on valmistelu ennen suihkua. Juo lasivettä noin 15–30 minuuttia ennen suihkua, jotta kehosi on hyvin nesteytetty. Tämä estää dehydraation suihkun aikana ja auttaa verenpaineen pysymään vakaana. Lämmitä kylpyhuone etukäteen mukavaan lämpötilaan noin 22–24 astetta ja avaa ikkuna tai tuuletin hieman, jotta raikas ilma voi vaihtua. Valmistele kaikki tarvitsemasi tavarat saataville ennen suihkuun menoa, jotta sinun ei tarvitse kiipeillä tai taivutella vaarallisesti märällä lattialla. Toinen vaihe on turvallinen suihkuun siirtyminen. Käytä liukuestemattojaklukkuja tai mattoa suihkun pohjalla, ja jos tasapaino on heikko, asenna tukikaiteet seinille, joista voit pitää kiinni. Nämä ovat saatavilla jokaisesta suomalaisesta rautakaupasta ja rakennusliikkeestä, ja niiden asennus vie vain muutaman minuutin, mutta ne voivat pelastaa sinut vakavalta kaatumiselta. Aloita vesi haaleana noin 36 astetta ja testaa se ensin kädellä ennen kuin astut suihkun alle. Muista, että ikäihmisillä lämpötilan tuntemus voi olla heikentynyt, joten luota mieluummin termostaattiin kuin tuntumaan.
Kolmas vaihe on asteittainen totuttaminen. Aloita suihkuttamalla vettä jalkoihin ja nilkkoihin noin 20–30 sekunnin ajan. Sitten siirrä suihkupää vähitellen ylöspäin jalkoja pitkin polviin 20 sekunnin ajan, sitten reisiin ja lantioon 20 sekunnin ajan, sitten vartalolle 20 sekunnin ajan ja vasta lopuksi kasvoille ja päähän. Tämä koko prosessi vie noin 2 minuuttia, mutta se valmistaa verenkiertojärjestelmäsi turvallisesti lämpötilan muutokseen ilman shokki-ilmiötä. Hengitä rauhallisesti ja syvään koko ajan ja älä pidätä henkeäsi missään vaiheessa. 4. vaihe on itse peseytyminen. Pidä suihku lyhyenä maksimissaan 5–10 minuuttia ja käytä haaleaa vettä noin 36–38 astetta läpi koko suihkun. Käytä mietoa saippuaa, joka on suunniteltu herkälle ja ikääntyvälle iholle, koska kuivalla suomalaisella talviilmalla ihomme on jo valmiiksi altis kuivumiselle ja ärsytykselle. Hyvä vaihtoehto on esimerkiksi kaurapohjainen pesuaine, jota saa jokaisesta Suomen apteekista ja joka on erittäin lempeä, mutta silti puhdistaa tehokkaasti. Älä hiero ihoa liian voimakkaasti, vaan pese hellävaraisesti ja huuhtele huolellisesti. 5. vaihe on vähittäinen jäähdytys ennen suihkusta poistumista. Noin 30 sekuntia ennen kuin aiot sulkea veden, laske lämpötilaa hitaasti kohti viileämpää niin, että lopussa vesi on selvästi viileämpää kuin se oli peseytymisen aikana, mutta ei kuitenkaan kylmää. Tämä valmistaa verisuonesi siihen, että lämpötila laskee kun astut ulos ja estää äkillisen verenpaineen nousun, joka on niin vaarallista. Anna veden valua vielä hetki jäähdyttäen kehoasi asteittain ja hengitä rauhallisesti. 6. vaihe on turvallinen poistuminen. Sulje vesi ja seiso vielä hetki paikallasi suihkun sisällä hengittäen rauhallisesti ja antaen kehosi asettua. Älä ryntää ulos, vaan ota aikaa muutama sekunti rauhoittua. Astu ulos varovasti pitäen kiinni tukikaiteesta, jos sellainen on, ja kuivaa itsesi välittömästi lämpimällä pehmeällä pyyhkeellä. Aloita päästä ja hartioista ja siirry alas vartaloa pitkin jalkoihin. Kuivaa huolellisesti myös varpaiden välit, koska kosteus siellä voi aiheuttaa sieni-infektioita, jotka ovat yleisiä ikäihmisillä. 7. ja viimeinen vaihe on jälkihoito ja toipuminen. Pue päälle lämpimiä mukavia vaatteita välittömästi kuivautumisen jälkeen. Suosittelen villaisia tai puuvillaisia vaatteita, jotka hengittävät hyvin ja pitävät kehon lämpötilan vakaana. Levitä kosteusvoide koko keholle, erityisesti käsiin ja jalkoihin, koska kuuma vesi, vaikka se olisi haaleaa, kuivattaa ihoa jonkin verran, ja Suomen kylmä talviilma pahentaa tätä entisestään. Hyvä vaihtoehto on esimerkiksi E-vitamiinia sisältävä voide tai kalaöljypohjainen voide, joka saa jokaisesta apteekista. Juo toinen lasi vettä täydentääksesi nestetasapaino ja istu alas muutamaksi minuutiksi rentoutuen ennen kuin jatkat päivän aktiviteetteja. Jos haluat pääsyn yksinoikeudelliseen sisältöön, jossa jaan vielä syvällisempiä terveysneuvoja räätälöityjä nimenomaan ikäihmisille Suomessa, liity kanavallemme jäseneksi. Siellä jaan kuukausittain yksityiskohtaisia protokollia, reseptejä ja henkilökohtaisia vastauksia kysymyksiisi, jotka eivät ole saatavilla tavallisissa videoissa. Jäseninä saatte myös pääsyn suljettuun yhteisöömme, missä voitte jakaa kokemuksianne ja tukea toisianne terveellisempään elämään. Haluan myös puhua hetken siitä, miksi nämä yksinkertaiset muutokset ovat niin voimakkaita ja miksi ne toimivat niin tehokkaasti erityisesti meille ikäihmisille. Lääketieteellisestä näkökulmasta ikääntyessä verisuontemme menettävät joustavuuttaan ja niiden seinämät jäykistyvät prosessissa, jota kutsutaan arterioskleroo.